Morjesta vaan ja tervetuloa uuden videon pariin pitkän tauon jälkeen. Se on kuulkaa sillä lailla, että tänään starttaa MX-liigakausi 2026. Toki vain Jessen osalta, että mä en oo täällä kisoissa kilpailemassa, että on nyt tässä media vastaavan ja mekaanikon roolissa tänään ja katsotaan tuossa kesän mittaan, että mitä kisoja mä ajan sitten, mutta joo, tosiaan Poriin saavuttiin eilen ja tänään on tosiaan sitten kisapäivä ja tulin tosta radalta vähän, tai varikolta vähän poispäin kuvaamaan tätä, kun tossa on 50 ja 65 harjoitukset ja aika-ajot justiin alkamassa, niin ei sitten kuulu noi kisakuulutukset tässä taustalla toivottavasti niin pahasti. Vähän täällä tuulee, että pahoittelut, jos se häirittää tätä äänen laatua. Ja kuten näkyy, niin tuulimylly kovasti pyörii tuolla taustalla. Mutta joo, tästä polkastaan kuule liigakausi käyntiin. Jesse ajaa D-luokassa ja täällähän viime vuonna D-luokassa tulikin sitten tosi hyvä menestys Jesselle, että otti kokonaiskilpailun voiton D-luokassa eräsijoituksin 1 ja 2. Ja lähdetään rakentamaan tästä hyvää päivää ja otetaan kuljettajan mietteitä tossa aika-ajojen jälkeen ja päivän mittaan muutenkin. Ja ei mitään, tästä se lähtee. Ja kolmantena on Uuttamäki, Jalanjärven moottorikerho ja neljäntenä Juho Puikka, Hämeenlinnan moottorikerho. Tarkkuljettaja No joo, se olisi nyt aikaa ajettu. Mitkä se on Jesse sun mietteet? No, vähän pettynyt on, että yritin ajaa sinne kärjen hujakoille aika-ajoissa. Yhden nopean kierroksen sain ajettua ajalla 201 ja siellä 13. 3 siirrettiin ylempään luokkaan, niin käsittääkseni sieltä 10 mennään valittamaan puomipaikkaa. 4 sekuntia hitaampi kuin viime vuonna. Ehkä rata tuntui vähän pehmeämmältä ja raskaammalta. Vähänen ajokin tietenkin sinne vähän näkyy, mutta yritetään nyt päästä sinne kärkeen mieluusti. Kyllä. Mutta paljon pitäisi kiristää, että pystyisi kamppailla sieltä podiumisijoista. Kyllä, yritetään. Mutta lähdetään petraamahan eriin. Kyllä, hetken päästä nähdään. Kyllä. Talk to me. Can't get your tongue when we're talking about what I need. Say what you will at the hardware store. Don't get you started talking about sports, baby. Talk to me. Can't get your tongue when we're talking
Hirvonen, niin hän on erää 10. Writing in the margins of my mind all day, sipping herbal in the morning just to feel okay. Had a dream I was water just flowing through space, till I landed on the record that my grandma would play. Talk sweet like jazz in the park after rain. What a grass smell green and the air feels sane. Put the phone on mute, let the silence explain. I don't need much, just a book in the brain. Used to chase things that were run from me. Now I sit still, let the peace come free. Paint a verse in the sky with a loose leaf. While the moon do a dance with a soft oak tree. Let it ride, let it be what it be. Got a breeze in my chest and a thought run free. I don't rush, I don't race, I just float on 3. Got a vibe in my soul, got a life on key. Let it ride, let it breathe, let it roll like that. Got the world in my cup and the beat in the back. I don't stress, I don't fold, I just lean on facts. If the sun don't shine, I'ma still bounce back. I've been good, I've been gone, I've been lost in the loops. Got a hoodie and some headphones, walking with troops. Ain't no inches in the feed, just noise and flex. But I found God once in a vinyl set. Talk slow when I speak, let the moment stretch. Learn peace ain't found, it's a thing you protect. Yeah, I vibe like water, I change and shift, but the roots still deep. Ottaa iltaa. Ei kuvailtu erien jälkeen mitään ja Aika-ajojen jälkeen. niin aika-ajojen jälkeen fiiliksiä ja mieli oli maassa ja tavoitteet oli korkealla, mutta siitä tuli pannukakku omalla tavallaan. Tavallaan positiivista jo kauden eka kisa, eka erä 9. Hyvä startti, taisin olla toisena ehkä mutkan läpi, että ekana mutkaa, mutta tokana varmaan ulos sieltä. Mutta sitten kädet puutuu kovaa, tosi vähän ajettu, mutta ja iskareitten kanssa on suuria ongelmia, että keula päästää kaiken läpi, niin nyt pitää katsoa mitä tehdään Hyvinkäälle sitten ratkaisuja ja sen suhteen, mutta eka erä 9, toinen erä 10, totaali 10 ja tokasta erästä holet, ihan vittu rehdit kunnon holet ja se tuntui hyvältä. Siitä se sitten lähti kierrokselta ja sijoitukselta alapäin. Taisin olla 13, ehkä 12-13 heikoimmillaan ja sitten maalis 10. Pikku nousu siinä viimeisellä kierroksella, että vähän jakso sitten jo puristaa siinä. Sitten käytiin lohturuualla tuolla, mikäs tää nyt oli, Porin Tikkulan ABC:llä, pikku heset siitä ja Lassi pistää tietä piiloon täällä. Kyllä. Tie ja elämä maistuu nisulle, sen näkyy poijastakin kun näkyy posket takapäin, mutta tehdään vähän pikkusäätöjä, pyörään, yritetään vähän käydä reinaamassa, jos edes kerran ehtis ajaa ennen Hyvinkäätä. Ne onkin sitten jo viikon päästä. Niin, että viikon päästä ollaan jo kotimatkalla sitten taas Hyvinkäältä. Mutta se on semmoista. Sitten tuleekin pikku tauko, että Imatralle ei lähetä, on Lassin ja Jennan häät. Olemme siellä. Lassi tietenkin sulhasena ja minä bestmaninä. Kiitos tukijoille, niitä on tässä vaiheessa jo muutama, mutta enemmänkin tietenkin kaivataan, että kassassa jo pohja näkyy, että ottakaa yhteyttä vaan, niin päästään harrastamaan loppukesä. Ja isoin juttui tulos. Meillä nyt myös Duellin jälleenmyynti. Somessa löytyy Motohelppi-sivulla. Ottakaa seurantaa, sinne alkaa droppailla tarjouksia sitten pikkuhiljaa. Ja ottakaa yhteyttä. Sähköpostitse motohelppi@gmail.com, Instagram, WhatsApp, tekstiviestit, soitot, kaikki. Lassi pistää yhteystiedot alle. Niin toimitellaan tavaroita tietenkin paikan päälle kisoihin ja sitten postilla ympäri Suomen. Niin jos tarvitte ajokamoja, ajovarusteita, tai siis sama asia, tarvikkeita, öljyjä, putsareita, suodattimia, mitä vaan, niin me hoidetaan. Ottakaa yhteyttä, niin laitetaan asiat eteenpäin. Semmosta tänne. Mikkes on Megatsun fiilikset? Aivan jees, hyvin ollaan ainakin
kuitenkin syöty, jos ei No se- muuta, ja nukuttiin aivan jees. Niin. Ja ei siinä aivan hyvät kisat. Vähän oli niinku kylmä ja luntakin No sato. joo, keli olisi voinut olla vähän lämpimämpi. Mutta kaikki muu positiivista ja Porissa mahtavat puitteet. Kyllä. Pesupaikat on hyvät. Murre on vähän outo, mutta Murre on vähän outo ja ihmisetkin kummallisia, mutta fasiliteetit oli kunnossa ja rata oli tavallaan mahtava, mutta tosi raskas. Mutta sillehän ei voi mitään. kyllä. Kuuluu lajin luonteeseen. Nähdään viikon päästä. Lassi pökkää videon tässä alkuviikosta pihalle. Kyllä, näin tehdään. No niin, hyvä. Jep, hei.